Tervetuloa tänne Kimpisen toimipisteeseen. Hauska nähdä teitä kaikkia täällä. Näissä tiloissa, että tulet kilpailemaan seuraavat 3 vuotta. Millä fiiliksellä? No, olihan tää nyt parempi valinta kuin Lyseo. Aivan. Hienoa. Toivotan teille onnea ja menestystä. Kiitos. Palatkaa leireihinne. Kyllä mä niin itteni sen verran hyvin tunnen, että saattaa tulla sellaisia niin äkkiä kotiin fiiliksiä, että sen kanssa joudutaan kyllä täällä kamppailemaan ehdottomasti eniten. Tosiaan 5 L:hän tänne tultiin hakemaan ja pitäisi valmistua tietenkin 2,5 vuoteen. Mitenkäs muutenkaan? No en tiedä, että pakkohan tänne oli tulla yrittää, mutta en oikein tiedä, että miten nopea jaksaa. Että voi olla, että tää menee 4 vuoteen. Tai sitten amiksen puolelle katellaan. Siis lähinnähän tänne niiden tapahtumien takia tultiin, että vanhat, penkkarit, AGT, pääsee ryyppää. Ei mua oikeastaan kiinnosta toi koulu niinku sinänsä. No me tultiin tänne yhdessä ja... Lähdetään täältä yhdessä. Tää on muuten sitten selviytyjät eikä tempparit, että... Ai joo. No kuitenkin. Opiskelijat olivat nyt siis saapuneet Kimpiseen. He jaksoivat vielä hymyillä ja luottaa tulevaan. Oli kuitenkin vain ajan kysymys, koska kilpailu todella alkaisi ja milloin siitä tulisi henkilökohtaista. Ei, no niin, moikka! Pakko päästä! Joo. Huomenta. Huomenta! Ai mitkäkö on nyt niinku tunnelmat? No, kuten arvata saattaa, niin tämmöisen ryntäyskilpailun jälkeen niin ei kauhean hyvät. Että eihän niitä laudattureja sieltä takapenkistä saa. Eihän tää nyt ihan näin mene tässä niinku selviytyjissäkin tulee aina semmoisia yllättäviä käänteitä, niin istumajärjestystä ei nyt niinku sitten ihan itettyä pääsekään merkkaamaan. Että te, ketkä on sinne ihan mennyt viimeiseen riviin, niin autetaan täyttämään täältä eestä. Ei tarvitse tähän mulle tämmöistä tanssilattiaa ollenkaan. Niin tää on teidän oppimisen kannalta, niin tää on huomattavasti parempi. Ja sit aina tää sama juttu toistuu. Et tällä menolla kyllä niin ei oo auvonen tulevaisuus edessä. Ja ois ihan kiva, jos ne vielä tervehtisikin. No kyllähän toi alkuun tuntui menevän tosi hyvin, mut sit siinä tuli se Titan takin kääntö, että kyllähän toi niinku tosi pahalta jotenkin tuntui silleen, että kun oli just onnistumassa ja sit tuolla tavalla niinku puukutaan selkää, että ei niinku tällä menolla pitkälle pääse. No ei. Enää oppitunnitkaan eivät olleet lusmuilua varten, ja pian opiskelijat joutuivat kohtaamaan todellisen vihollisensa, Abitin. No niin, matikan koe alkaa. Voisitte kaikki käynnistää sen koneen sinne Abittiin. Ollaan treenattu paljon, että kaikki varmasti osaa ja onnistuu. Antaa mennä vaan. Oliko sä 10 vai F11? 11. Vähän enteri koko ajan. Tietokone ei toimi. Miksi minun kone näyttää erilaiset kuin muilla? Hei Matti, miten tää toimii? Joo, siis tätä Abittihan harjoiteltiin kurssin alussa, kurssin keskellä, kurssin lopussa. Netti ei toimi siis ihan oikeasti. Mikä Abitti-netti se oli? 1, 2 vai 3? Edulappe. Ai niin, totta. Oliko se joku Hei Kimpinen? Joo, siis... Onko sulla tuuri? Ei oo kyllä. Onko sulla? Jos toimis. Ei tänne tuu mitään näkyviin. Siis minä en oikeesti ymmärrä, miksi minulle annettiin tämmönen, kun eihän myös tarvita näitä. Mulla ei ole mitään hajua, mihin tää kuuluis laittaa. Eihän me tarvita edes tikkaa. No ei, minä vaan amiksen. Tulee joku myöhässä. Noniin, et ku puoli tuntia myöhässä. Joo, anteeksi, bussit oli vähän myöhässä, mutta mulla ei kyllä nyt edes ole koneet. Joo, no meillä ei oo varakoneita. Uusinathan pari viikon päästä. Tervetuloa sitten. Joo, moi moi. Hei, minä pääsin! Yes! Mitä sä teit? Ja mikä siinä? Tää osaa tätä. Kokeen piti alkaa 9 ja nyt päästiin 10:30 tekemään koetta, mutta ihan sama.
Minullehan maksetaan joka tapauksessa ihan saman verran, onnistu se tai ei, mutta No kyllä toi voittaminen tuntuu aina kivalta, että tää on taas tällaista luokkahuoneen dominointia, että on peruskulusta asti harjoitellut tätä abitin käyttöä ja nyt oli tää tähtihetki ja nappiin meni. Siis voi vitsi, mulla oli muutenkin ihan kauhea aamu ja sit vielä kun Matti höpötti jostain uusinta, mä en edes tiedä mikä on uusinta. Ihan oikees, onneksi mä otan tän jodelin, katsotaan mitä joku on vastannut. Tyhmä ykkönen, ne näkyy kurssitarjottimessa. Mikä on kurssitarjotin? Mitä? Oh my god. Tauoillakaan opiskelijat eivät saaneet rauhaa kilpailusta. Henkinen sekä fyysinen taistelu oli läsnä myös välitunnilla. Mikä on opetus vessassa näitä tuntia? Joo, okei. Nähdään sit. Moi! Mihin jotainkin laita? Okei. 3 minuuttia. Kohta alkaa lunti. Hitto, ensin tuli joku ruotsin kirjoitelma ja piti tehdä joku lunttilappalinnoitu sieltä. Mikä mahdollisuus? En jaksanut. Joo, tullaan sun Okei, vedä vettä. Istaa vaan. Joo, no vähän vielä. Tätä Hanna mukaan. Ja vähän oikein. Mennään ihan just. Joo. Aika mitään. Yllättäen matematiikka osoittautui tehtävistä hankalimmaksi. Miten tää integraali lasketaan? Voitko se auttaa? En mä tiedä, kun en mä osaa. En mäkään osaa. Okei, no kysykää Jarnolta please. Mä en uskalla. En mäkään uskalla. No please, Sofia, sä etikin kysyä. Kysy. Okei. No mikäs siellä nyt on? Mä en nyt osaa tätä. Vastahan tää käytiin äsken läpi. Vaappas sieltä mallista nyt oikea sivu. Joo, tässä. Onks tää oikea sivu? On. Oliko se pyörähdyskappale integraali? Siellä meni äsken tilavuusintegraaleja. Joo. Siinä pyörähdyskappale. Mites tuota nyt luetaan? No en mä tiedä, sen takia mä pyydän apua. No, pitäisköhän sun lähteä sinne käytävään tekemään, missä ne tehtävien teko parhaiten onnistuu? No mä lähden. Noniin. Tulkaa toikin mukaan. 3 vuotta. Anissia 3 vuota. Taitaa olla pikkuhiljaa soihtu sammumassa. Toivottavasti sulla on koskemattomuusamuletti. Ei se on hetkikään jaksanut olla tuolla kurssilla. Kukahan siellä on taas myöhässä? Moi Henna. Voitaisko me tulla sun kurssille, Jouko? Niin oikeastaan Jarnon kurssilla. Tulkaa tänne vaan. Kiitos. Autan teitä. Henna, voisit siellä nyt yrittää auttaa? Kiitos. No, mikä sinulla on siellä hätänä? Tää integraalihommeli. No, mikä siinä on? No mä en nyt ymmärrä tätä. Ei hätää. Kyllä nää järjestyy. Nyt mä ymmärsin. Kiitos Henna. Mä arvasin, että nuo tytötkin päätyy vielä tänne. Ainakaan täällä teidän soidut ei sammu. Niin. Aha. Se oli vaan ajan kysymys. Onhan tuo Viljamikin tuolla. Mitä? Mut sekin taitaa olla ihan turhaa. Kakkosvuoden kohokohtia olivat vanhojen tanssit. Valitettavasti sekin aiheutti joillekin henkistä tuskaa. Siis, kenen kanssa tanssit nämä vanhat? Stepanin. Sä? Ai niinku meidän luokan Stepanin kanssa? Joo. Mä tanssin sen kanssa. Siis mitä ihmettä? Stepan on kyllä voinut tanssia mun kanssa. Hää? Siis vittu mä tanssin Steffen kaa. Hei muuten Stepan, oisit voinut tanssia mun kanssa vanhat? Onko sulla vielä paria? Ei oo. Periaatteessa joo, voidaan. Jes, hyvä. Moi moi. Hei Stepan. Joo. Oisit tanssia mukaan vanhat? Et onko sulla vielä mitään paria? Joo, mä voin tulla. Okei, no niin hyvä, kiitti. Hei Stepan. Saatana, moi. Haluaisitko tanssia mun kavan? Joo, voidaan tähän. Jes, Voidaan hyvä. mennä. Ihanaa. Joo, moi. Moikka.
Oh my god, kun vielä lavareiden vastassa. Mitä? Jatkoille. Mitä infoa kaikille? Yes. Kaikki on niin innoissaan. Noniin, minun pitää nyt infota siihen ryhmään, että oliko se joku, no varmaan 20 euroa. 20 euroa hyvä. Noniin, joo, eli jatkoille pääsy hyvää. 20 euroa. Oletko tulossa vai et? Joo. Kysely, minä laitan kyselyn. Joo. No niin, nyt otetaan. Just Ai niin, että onneksi. Nyt niitä koristeluja katsotaan. Joo. Ei vittu, kattokaa kenet ne otti tänne meidän jatkoille esiintyjäksi. Se ei vittu, joku lavaredo. Ja vielä 20 euroa. En todellakaan kyllä menossa. Joo, en mäkään. Ois ottanut ois jonkun cheekin tai jonkun vähän isomman tyypin. Niin, vittu mitä paskaa. Ui juma! Kattokaa, lavaredo on tulossa jatkoille. Eikö se ole aika kova? Joo. Siis me mietittiin just ihan samaa. Niin, no se just nähdään se ja... Moi. Ei ainakaan mennä, tai niin olta toi. Joo, Anissi, oot sinä nää jodelit? En oo, oota, annapas mä luen. Ei jumala, mitä ihmettä? Me ollaan tehty niin suuri duuni tän eteen. Me ollaan pyydetty ihan kaikki. Ja nyt kerrankin kun joku suosta tulee, niin käy tollaan. Niin, ei tarvi valittaa, herra Ei tarvitse tulla ollenkaan. Haluuks ne, että me saadaan joku cheeky-backi musiikkimaailmaa tai jotain tätä meidän jatkojen varten? Ärsyttää. Ei muakin. Laitetaan nyt rakeviestiä. Legit. Voin nostaa 2 lippua. Joo. Meillä ei kyllä oo valitettavasti vaihtorahaa. Ei oikein tullut nyt maksajia vielä. Vittu, pitääkään ne. Kiitos, tervetuloa. Anissia, millä me saadaan jatkot maksettua? Oikeesti mitä me tehdään? Kukaan kaikki koristelut, vuokra. Ja itse lavaredo, kukaan ei ole vielä ostanut lippuja. Tervetuloa. Hyvä. Siitä on. Mitä oikeastaan kiire tulee? Vieläks ehkä? Joo. Hyvä. Kiitos. Joo. Tervetuloa. Siis Katja, nämä on just näitä, jotka valittiin. Joo, ja näköjään listat on ihan täynnä. Et suunnilleen kaikki, jotka sanoo, jotka ei oo tulossa, niin tulee. Niin. Ihan vittu paska lavareido, kuka helvetti haluaa tollasta. En vittu ole maksamassa 20. Täysi-ikäisyys toi mukanaan muitakin haasteita, kuin Palmasin houkuttelevat tanssilattiat ja hikiset karaoke-koppiit. Miten liikutat sun kroppaa? Sanoit fiilaaks mua, sanoin tavallaan mä haluun meidän suhdeet vähän parantaa. Sun kanssa on parempaa, koska sun kanssa on rakempaa. En oo nähnyt naista sua rankempaa, mut Oli tuolla, että on paikka. Ei vitsi, joku tommonen pienauto. Rahaa voisin jättää suoraan johonkin tähän. Ei se haittaa, jos mä saan jonkun sakon. Tää on hyvä. Tietokonekuva opiskelua, kun näyttösi on sammunut, kilpailu on osaltasi ohitse, YTL on puhunut, sinun on aika poistua. Eevi, tietokone. Emme voi laittaa tätä vielä kiinni, kun Tuija unohti sanoa, mitä tehdään nämä LUTin tiedelinjakurssit, että me valmistun. Pimeitä touhuu. Vihdoin saa varakoneita ykkösille ja kakkosille. Toivottavasti ehjiä sellaisia. Jonne, ei vielä! Yhteiskunta haluaa koneen takas. Nyt heti. Tästä tulee ongelmia vielä sinulle. Mä en valmistu kohta lukioon. No se on semmoista. Terve meno sinne vitoselle. Ensimmäisenä koko Pimpisen toimipisteessä. Mitenköhän nämä osaa itsestäkään pitää huolta, kun ei ainakaan koneesta osaa pitää huolta. No, tämä vuosikertahan oli aivan laadukas kyllä, että oikeastaan oltiin ihan tyytyväisiä tähän kokonaisuuteen. Kyllähän se jotkut rämpi, niin kuin se yleensä aika tyypillistä on. Joistakuista ei tahdo millään päästä eroon. Onneksi isoin tai suurin osa joukosta selvisi kunnialla läpi ja voittajana on tietysti helppo hymyillä. Toivotan näille kaikille osallistujille niin hyvää jatkoa elämässä.
Saatana. Oota, toi oli... Saatana!